Tervetuloa kuuntelemaan Ilmanlihaa bodausmyytit podcastin 3. osaa. Pow, pow, tuplahaukat. 3. jakson kunniaksi mä flexaan tässä kuvassa 3 eri asiaa. Yes. Ja me ollaan tosiaankin 3. jaksossa, 3. kerta toden sanoo. Ja jos jaksat katsoa jakson loppuun asti, niin sieltä tulee paljastus tulevasta. Jos sulla on nykyajan keskittymiskyky, sä voit totta kai myös vaan skipata jakson loppuun asti ja menettää kaiken tämän mahtavan informaation ja satuttaa mun sieluun. Mutta hei, se on sun oma valinta. No pressure. Jos tämä ohjelma on sulle aiemmin tuttu, niin sä totta kai tiedät, että me sukelletaan bodausaiheisiin myytteihin sekä legendoihin. Ja me ollaan käyty läpi jo Mike Mentzerin treeniohjelmat sekä Casey Viatorin Colorado Experiment, jossa miehen väitettiin kasvattaneen 28 päivässä 28 kiloa lihaa. No, koska kehorakennuksesta on kyse, niin totta kai väitteitä ja myyttejä ja legendoja löytyy, joista suurin osa on epäilyttäviä kuin gramman kreatiinipussi lentokentällä. Mutta jauhojengistä me siirrytään mieheen, joka sanoi, että pumppi tuntuu yhtä hyvältä kuin ejakulaatio. It's as satisfying to me as coming is, you know, as having sex with a woman and coming. So can you believe how much I am in heaven? I'm like getting the feeling of coming in the gym, I'm getting the feeling of coming at home, I'm getting the feeling of coming backstage when I pump up, when I pose out in front of 5,000 people. Onko tämä nyt sitten se salaisuus? Se on yksi outo asia, jota sä et tee, joka estää sun gainsit. Koska mulle tuli sellainen fiilis, että mä teen jotain väärin salilla, kun mä kuuntelen tällaisia väitteitä. Kuka tämä mies on? No jos sä oot ikinä katsonut Pumping Ironia tai tiedät kehorakennuksesta mitään, niin sä totta kai tiedät, että puhutaan Austrian Oakista, miehestä nimeltä Arnold Schwarzenegger. Arnold on numero 1. Vai onko? Onko Arnold täysin voittamaton? Koska väitehän on, tän on kuullut varmasti jokainen teistä, moni teistä saattaa olla myös tätä mieltäkin. Jos Arnold kisaisi nykyään, jos Arnold vaan siirrettäisiin sieltä 70-luvulta nykypäivään ja hän saisi käyttöönsä nykypäivän teknologian, nykypäivän treenipuitteet ja nykypäivän lääkkeet, hän voittaisi kaikki hands down. No contest, miehen tarvitsisi tulla vaan natikkana paikalle ilman diettiä. Tämän väitteen on varmasti moni teistä lukenut kommenttipalstoilta YouTubesta. Ja itse Ronnie Colemankin sanoi näin. Voiko tämä pitää paikkansa? Mitä mä oon mieltä? No, selvitetään se seuraavaksi. Mistä mä sain idean tähän jaksoon oli, kun edellisen videon kommenttikentässä oli kysymys minulta, että mitä mieltä olen Matias Niemestä. Ja koska en miestä tunne, epäilen, että tässä tarkoitettiin mitä olen miehestä mieltä kehonrakentajana. Hän voitti Suomen kehonrakennusliiton Classic Physique 179 ja alle Suomen mestaruuden. No, mä en hirveästi seuraa Classic Physiquea enkä muutakaan kehonrakennusta amatööritasolla. Mä kerron kohta miksi. Mutta onhan äijällä nyt helvetin klassinen ja hyvä fysiikka. Ei ollut ilmeisesti edes pitkään valmistautunut näihin kisoihin, jos oikein ymmärsin. Ja voittihan ansaitusti. Mutta syy, miksi mä en hirveästi seuraa amatööritason kehonrakennusta, on, että nykyään näiden standardien mukaan jengi tulee todella kireänä paikalle. Ja se vaikuttaa mun mielestä estetiikkaan ja etenkin massaan. Mun mielestä muoto on tärkein, sitten tulee massa ja sitten tulee vasta kireys. Koska kehonrakennus, mistä minä pidän, mitä mä oon aina seurannut ja mitä minä rakastan, on tosiaankin 70-80-luvun kehonrakennus pääasiassa. Ja 90-luvunkin. Ja totta kai 90-luvulla äijät tuli niin kireänä paikalle jo, että ei siinä paljon eroa nykypäivään. Mutta ollaan nyt ihan rehellisiä, Arnold Schwarzenegger varmaan koskaan ei kisannut missään alle 6 pinnan rasvoissa. Nykyään äijät on 4-5, ehkä olympiatasolla jopa alle. Ja tässä päästään mun mielestä isompaan ongelmaan nykypäivän kehonrakennuksessa, että valitettavasti melkein kellään ei ole käsiä enää nykyään. Ja tämän kritiikin voin myös antaa itsellenikin. Kädet sekä itse asiassa reidet on asia, jota eniten yritän nykyään kehittää. Mun rinta ja olkapäät ja selkä on aina kehittynyt oikein mukavasti, mutta pitkän äijänä raajat saisi olla vielä vähän isommat. Mutta se sama näkyy myös ihmisissä yleisesti nykyäänkin. Koska äijät diettaa niin tiukkaa, niin kädet ja myös pohkeet katoo monelta kokonaan. Ja tämä on nähtävissä itse asiassa pikkusen jopa olympiatasolla, jos me mietitään old school bodareita verrattuna nykypäivän bodareihin, niin kovinkaan näyttävää hauis ojentajan varustusta ei löydy edes olympiatasolta Classic Physiqueista. Poikkeuksena voisin mainita Logan Franklin sekä Wesley Vissers. Siinä on miehet, joilla on molemmilla äärimmäisen vaikuttavat kädet ja Wesley Vissersilla on vähän samanlaiset reidet kuin Arnoldilla, palataan siihen myöhemmin, mutta esimerkiksi Logan Franklinilla on myös reidet äärimmäisen massiiviset. Kuitenkin esimerkiksi tämänhetkinen Classic Physique Mr. Olympia Chris Bumstead
Hänellä on todella hyvät reidet, mutta hänen kädet on selvästi heikko kohta. Muuten siinä kisassa niin kädet harvalla on ainakaan vahva kohta, ei välttämättä aina heikko, mutta ei myöskään niin kuin se kiintopiste, johon huomio kiinnittyy. Miten sitten entisaikojen kehorakennuksessa? No, mainitsin muutaman nimeä tästä suorilta. Sergio Oliva, aivan käsittämättömät kädet. Mä laitan tähän kuvan. Miehellä oli myös reidet, superpieni vyötärö, hauikset, jotka on todellakin kiintopiste. Albert Beckles, vähän myöhemmin kuin Sergio. Serge Nubret, joka on yksi mun henkilökohtaisista suosikeista, hänellä on huomattavan heikot reidet, mutta kädet, rinta, olkapäät, selkä, kaikki aivan niin kuin äärimmäisen hyvin kehittyneitä. Jos mennään vielä aikaisempaan, niin Larry Scott, ensimmäinen Mr. Olympia. Casey Viatorillakin oli ihan hyvät kädet. Ja totta kai jakson aihe Arnold Schwarzenegger. No, voiko melkein parempaa hauisvarustusta edes olla kellään? Arnold Schwarzeneggerin rinta sekä kädet olisi nykyäänkin kehonrakennuksessa asia, johon jengi kiinnittäisi huomiota. Mutta miten Arnoldin fysiikka sitten yleisesti? Miten Arnold vertaa esimerkiksi tämänhetkisiin classic physique-kisaajiin, esimerkiksi Chris Bumsteadin, tai no Wesley Wistersillä on huomattavan samanlainen fysiikka, niin entäs mites häneen? Olisiko Arnold oikeasti isompi, pienempi, pääsisikö hän edes classic physique mittoihin? No nykyään varmastikin, koska ne nosti niitä painorajoja. No, oliko Arnold Schwarzenegger voittamaton omana aikanaan? Ei, tietenkään. Arnold Schwarzenegger joutui nielemään tappion 3 kehonrakennuslavalla. Ensimmäistä kertaa hän joutui nielemään tappion karvasta kalkkia vuonna 1966 Nabban Mr. Universe-kisassa hävittyään amerikkalaiselle Chet Yortonille. Toisen kerran Arnold joutui myöntämään tappionsa herralle nimeltä Frank Zane vuonna 1968 Floridassa IFBB:n Mr. Universe-kisassa. Tämä tappio oli Arnoldille äärimmäisen vaikea myöntää. Hän oli jopa syyttänyt tuomaristoa puolueellisuudesta tai korruptiosta, sillä Frank Zane oli Arnoldia 10 kiloa kevyempi, mutta mä laitan tuohon kuvia ja kaikki voi siitä itse päätellä tosiaankin, että Arnold Schwarzenegger, joka oli tässä vaiheessa asunut jonkun aikaa Viderin varastossa Englannissa odottaessaan pääsyä Yhdysvaltoihin, hän oli laittanut ruokavalion vähän tauolle ja ei ollut pystynyt kunnolla oikein treenaamaan ja tuli paikalle hyvinkin pehmeänä, vaikka minä laitan arvojärjestyksessä kireyden 3. muodon sekä koon jälkeen, niin kyllä sun pitää kehorakentajalta tietysti näyttää, kun sä kehorakennuskisassa oot. Ja Arnold oli selvästikin aika tällaisessa nesteisessä kondiksessa, kun taas Frank Zane huomattavasti pienempänä tuli paikalle sen näköisenä kuin kuuluu. 3. ja viimeisen kerran Arnold Schwarzenegger hävisi kehorakennuskisassa vuonna 1969 Mr. Olympialle nimeltä Sergio Oliva. Sergio voitti tällöin 3. Mr. Olympia-tittelinsä. Mutta mites nämä Arnoldin voitot sitten? Vaikka Mr. Universe-kisat etenkin Nabballa oli äärimmäisen kilpailtuja, oli Mr. Olympia vielä hyvinkin aikaisessa vaiheessa ja Arnold voitti suurimman osan kilpailuista vain muutamaa muuta kilpailijaa vastaan. Esimerkiksi kun hän ensimmäistä kertaa voitti Mr. Olympia-tittelinsä, oli mukana Arnoldin lisäksi ainoastaan Sergio Oliva, joka oli edellinen Mr. Olympia, sekä Reg Lewis. Hauska fakta on, että ensimmäisestä olympiavoitostaan Arnold tienasi huikean $1,000. Kun Arnold sitten puolusti titteliään ensimmäistä kertaa vuonna 1971, oli kilpailijoita sitäkin vähemmän, sillä IFBB oli laittanut uusia sääntöjä paikalleen ja kaikki muut kilpailijat oli pannassa. Muun muassa Sergio Oliva, joka yritti saada tittelinsä takaisin, sekä Roy Callender olivat molemmat kilpailukielossa, sillä he olivat kilpailleet toisessa liitoissa. Myös Franco Columbu oli kilpailukielossa, sillä hän oli osallistunut AAU-liiton Mr. World-kilpailuun. Vaikka Wikipedia-artikkelissakin näkyy 3 muuta kilpailijaa, Arnold voitti toisen Mr. Olympia-tittelinsä ilman haastajaa. Kuitenkin nämä muut haastajat saivat luvan poseerata kisoissa, joten he löytyvät vuoden 1971 Mr. Olympia aiheisista valokuvista, mutta he eivät todellisuudessa saaneet kilpailla. Eli Arnoldilla ei ollut haastajaa, vaikka valokuvat muuta saattavatkin väittää. Vuonna 1972 Arnold oli jo vakiinnuttanut paikkansa Mr. Olympiana, mutta tällä kertaa haastajia oli huomattavasti enemmän. Sergio Oliva oli tullut takaisin ja sitten hänen lisäksi oli myös uusia haastajia, kuten Serge Nubret, Frank Zane, joka oli näihin aikoihin päässyt ammattilaiskehonrakennuksen piireihin, Franco Columbu sekä Edmund Karolevich. Tässä kilpailussa Arnold tosiaan joutuikin sitten jo hieman taistelemaan tittelinsä edestä.
mutta hän jälleen kerran nousi voittajaksi. Vuonna 1973 jälleen kerran vain 2 muuta kilpailijaa, heistäkin toinen oli oikeasti kilpailukiellossa, eli Sergio Oliva. Sillä hän oli osallistunut Mr. Galaxy-kilpailuun, ja IFBB tosiaan laittoi muissa liitoissa kilpailevat pannaan. Tänä vuonna Arnoldin palkintoraha putosi $750, josta Arnold piti lyhyen puheen. Ihan ymmärrettävästi onhan sen touto, että palkintorahat heittelee edestakaisin. Mutta tässäkin kilpailussa tosiaan Arnold sitten vei tittelin lähestulkoon haastajatta. Miten sitten vuonna 1974, jolloin Arnold oli ehdottomasti uransa huippukunnossa? Vuonna 1974 Arnold tuli lavalle todellakin tiukassa kunnossa, mutta yhdistettynä massaan, jota ei aiemmin kehorakennuksessa ollut nähty. Sillä vaikka Sergio Oliva oli oman aikansa massamonsteri, ei hän koskaan tullut paikalle ihan niin tiukassa kunnossa kuin olisi toivottu. Tähän varmasti vaikutti muun muassa hänen Twix, Mars-patukka sekä Mountain Dew ruokavalionsa, jonka on muun muassa todistanut useampikin kehorakennusfani työpaikalla, salilla, kehorakennuskisan takahuoneessa, ihan missä vaan äijä söi vaan suklaapatukoita joi Mountain Dewtä. Genetiikka on oikea asia. Vuonna 1974 kilpailijoita ei edelleenkään ollut huikeita määrää. Raskaassa sarjassa oli Lou Ferrigno Arnold Schwarzeneggerin lisäksi tämä ensimmäinen kerta, kun Mr. Olympia on jaettu sekä raskaaseen että kevyeseen sarjaan. Kevyemmässä sarjassa Franco Columbus sekä Frank Zane. Ja jälleen kerran Arnold Schwarzenegger voitti. Ja pakko sanoa, että siinä olisi voinut tulla paikalle kuka tahansa tähän aikaan kehorakennuksessa kilpaileva, ja Arnold olisi vienyt voiton, koska tässä on kuvia Arnoldin 74 kondiksesta, ja se on hämmästyttävää omalla tavallaan. Hieman itsekästi toivon, että hän ei olisi tämän jälkeen lähtenyt tavoittelemaan elokuvauraa, että me oltaisiin voitu vielä nähdä tästä askel pidemmälle. Sillä vuonna 1975 Arnold Schwarzenegger ei olisi tullut kilpailemaan Mr. Olympiaan enää. Hän oli siirtynyt jo elokuvauralle. Sillä hän oli saanut roolin elokuvasta Stay Hungry. Elokuvan ohjaaja Bob Rafelson oli sanonut Arnold Schwarzeneggerille, että vaikka tämä näyttelee kehorakentajaa, tulee hänen pudottaa noin 10-15 kiloa painoa, jotta hän ei totaalisesti dominoi valkokankaalla kanssa näyttelijöitään, jotka olivat muun muassa kuuluisuus Jeff Bridges sekä Sally Field. Tämä on mun mielestä tämä on käsittämätön ajatus tällä nykypäivänä, että Arnold Schwarzenegger, joka oli lavalla noin 106 kiloa, 107 kiloa, ja siitä plus miinus muutama kiloa, olisi ollut liian iso näyttelemään kehon rakentajaa. Mutta se on aikansa kuitenkin. 70-luvulla jengi ei ollut vielä valmis tällaiselle miehelle niin kuin valkokankaalla. Ja tosiaan Arnold Schwarzenegger joutui pudottamaan huomattavasti painoa tätä varten. Se on Hesse täältä Editistä, morjens. Ja mulla on tähän väliin tämmöinen nopea ilmoitusluotoinen asia. Sillä Ilmalihaa-podcastilla on nyt myös ensimmäinen sponsori. Nikotiinipussit.com päästi lähtee tähän ohjelmaan mukaan. Ja mikäli sä käytät tällaisia tuotteita, niin siitä on sullekin hyötyä. Sillä Ilmalihaa 5 koodilla saat 5% alennusta tilauksen yhteydessä. Ja samalla mahdollistaa meikäläisen sekoilu. Ja sitten tavallisen ohjelman pariin. Pow. Charles Gaines, joka oli kirjoittanut Stay Hungry-kirjan, josta elokuva tehtiin, sekä George Butler, joka oli valokuvaaja, olivat aiemmin tehneet kirjan nimeltä Pumping Iron. Eli Pumping Iron oli kirja ennen elokuvaa. No, miehet halusivat tehdä kirjasta sitten dokumenttiversion ja kutsuivat totta kai aikansa numero 1 kehonrakentajan esiintymään dokkarissaan. No kuka hän on? No tietysti Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alun perin kieltäytyi, mutta äijät tarjosivat hänelle huomattavaa summaa, $50,000, joka on ollut 75 ihan siedettävä summa. Arnold Schwarzenegger oli näihin aikoihin jo itse asiassa ilmeisesti miljonääri asuntokaupoista, mutta mies ei kuitenkaan kieltäytynyt $50,000 palkkapäivästä. Valitettavasti kukaan muu kehorakentaja ei Pumping Ironista saanut dollariakaan. Tästä syystä esimerkiksi Robbie Robinson tajuttuaan asian jättäytyy projektista. Robbie Robinson näkyy Pumping Ironissa ihan vain muutaman sekunnin ajan, kun hän poseeraa jollekin tytölle Mr. Olympiakilpailun jälkijuhlissa. Muita kehorakentajia, jotka putosivat Pumping Ironista pois, Frank Zane, koska hän tajusi, että elokuvassa on kyse lähinnä Arnold Schwarzeneggerin mainostamisesta. Ja hän siirtyi Goldsilta treenaamaan sitten Vince's Gymille, joka myöskin sijaitsi Los Angelesissa, mutta oli hänelle pidemmän matkan päässä. Puhutaan näistä jutuista ehkä vähän lisää vielä, Pumping Ironin taustoista ja mitä kaikkea siellä tapahtui toisessa jaksossa. Kuitenkin Arnold hyppäsi sitten Mr. Olympiakisaan hyvin lyhyellä varoitusajalla, alipainoisena ja vastentahtoisena alun perin, mutta hän halusi tehdä vielä comebackin
tämän dokumentin vuoksi. Ja tästä syystä sitten me nähdään Arnold Schwarzenegger Pumping Ironissa, vaikka hän oli jo tähän mennessä päättänyt jättää kehorakennuksen. Jos sä oot katsonut Pumping Ironia, niin katsoppa, kun Arnold tulee sinne Goatsille, ja siinä on jengiä ja kaikki tulee morjesta Arnoldia ja kaikki on tosi iloisia nähdessä häntä, niin Arnold ei ole missään ihan massiivisessa kunnossa tässä alkukohtauksessa. Totta kai sitten hän oli sitten geneettinen lahjakkuus ja ihan muutaman kuukauden valmisteluilla hän pääsi takaisin, tai ainakin lähes takaisin Mr. Olympia-kondistaan sitten tämän dokumentin aikana. 75 Olympiassa Arnold sitten tosiaankin kisasi huomattavasti kevyempänä kuin vuonna 74. Tästä syystä sanoin aiemmin, että olisin toivonut Arnoldin ehkä jopa jatkavan kehorakennuskisaajaan, jotta oltaisiin voitu nähdä, mikä oli miehen todellinen peak. Ei se vuoden 75 olympiakään mennyt ihan kuitenkaan silleen niin kuin kosheristi. Kisaajia oli kuitenkin huomattavasti enemmän, mutta jälleen kerran kaikenlaisia kommervenkkejä taustoissa tapahtui useampiakin. Pumping Ironissa myöskin esiintyvä Lou Ferrigno todellisuudessa treenasi Mr. Olympiakisoja varten Goatsilla, Kaliforniassa, ei New Yorkissa, kuten Pumping Iron elokuvassa näytetään, sillä hän oli siellä, mistä muutkin ammattilaiskehorakentajat, plus tähän aikaan ei ollut suihkurusketusta eikä muita vastaavia, joten rusketus piti hankkia naturellisti auringossa makaillen, ja New Yorkissa aurinkoa ei ollut samalla tavalla tarjolla, niin hänen kisavalmistelunsa itse asiassa meni niin sanotusti päin vittua tämän ansiosta. Serge Nubret tosiaan diskattiin hänen esiinnyttyään useissa aikuisfilmeissä, ei kuitenkaan sellaisessa roolissa, mutta hän oli niissä mukana. Ja kun tämä selvisi sitten Widerin veljeksille, niin mies sai kilpailukiellon. Totta kai soraäänet ovat maininneet, että Serge Nubreen kilpailukieltoon saattoi oikeasti vaikuttaa myöskin se, että ensimmäistä kertaa IFBB-puheenjohtajan paikasta oli äänestetty, ja Serge Nubret oli voittanut Joe Widerin veljen Ben Widerin tässä kyseisessä äänestyksessä. No, kuitenkaan äänestystulosta ei sitten hyväksytty ja mies menetti paikkansa Mr. Olympiakisoissa, joten tässä on tällaista pientä valtapeliä myöskin tapahtunut kulissien takana. No, Serge Nubret kuitenkin näkyy Pumping Ironissa siellä lavalla. Mitä tapahtui? No, hän saikin kilpailla sitten viime hetkellä, mutta tässä vaiheessa jo top-kunnossa ollut Serge oli menettänyt useita kiloja lihasta, lopettanut treenaamisen vähäksi aikaa ja hieman masentunut, joten hän ei päässyt todelliseen kisakuntoon enää takaisin. Ja tämä on sääli myöskin, koska mä oon nähnyt kuvia Serge Nubretista, kun hän oli valmistautunut Mr. Olympiakisoihin vuonna 1975, ja hän on aivan käsittämättömässä kunnossa. Hänellä ei edelläkään ollut parhaat jalat, mutta muoto, pieni vyötärö, kivikovat vatsalihakset, kaikki on siellä, ja jalatkin oli jopa parantunut. Tälläkin valitettavalla takaiskulla hän voitti Lou Ferrignon. Kuitenkin Arnold vei voiton, niin kuin Pumping Ironin nähneet tietävät. Arnold oli hyvässä kunnossa, ei parhaassa, mutta siltikin riittävässä. Olen kuullut useistakin lähteestä, että Arnoldin painaneen näissä kisoissa vaan vähän reilu 100 kiloa. Hänen aiempi painonsa edeltävänä vuonna oli kuitenkin noin ehkä 107 kiloa, jos oikein muistan. Ja tästähän Mike Mentzer totta kai nappasi sitten kopin seminaareissaan, ottaen tietysti sen kulman, että jos Arnold Schwarzeneggerille ei yksinkertaisesti ollut aikaa päästä takaisin top-kuntoonsa 4 kuukaudessa, kun taas Casey Viator Colorado-eksperimentissä otti kaiken massansa takaisin 28 päivässä. No, tähän me sukellettiin tosiaankin siinä ensimmäisessä jaksossa, joten jos haluat tietää, mitä mä oon tästä mieltä ja tapahtuiko näin, niin käy katsomassa se. Oli miten oli. Arnold Schwarzenegger siis voitti Mr. Olympiat vuonna 1970-1975 enemmän tai vähemmän aikansa parhaita vastaan kilpailleen, mutta ei mitään ihan kuitenkaan täysiä rivejä vastaan. Ja vuonna 1971 hän tosiaan ei kilpailut ketään vastaan. Vuonna 1980 Arnold tuli tekemään comebackin, voitti huomattavasti isomman line-upin, mutta tätä kilpailua ei moni Arnoldille antaisi. Vuoden 80 kisaa varten Arnold treenasi 2 kertaa päivässä Santa Monican World Gymillä, joka oli Goatsin perustajan Joe Goldin uusi sali. Siellä oli töissä muistaakseni tällainen herra kuin Eddie Giuliani, joka oli myös joskus aikoinaan voittanut Mr. World-kilpailun. Hän myöskin näkyy Pumping Ironissa nopeasti. Ja kun Giulianilta oli kysytty, että miltä Arnold näyttää, että onko hän niin kuin menossa kisaamaan ja näyttääkö hän paremmalta kuin ennen, niin hän oli ihan rehellisesti sanonut, että ei, hän on ehkä noin 70% hänen parhaasta kondiksestaan. Tästä syystä jengi epäili, että hän on treenaamassa elokuvaroolia, ei olympiaa varten.
Tästä on niin paljon videoita ja niin paljon erilaisia mielipiteitä puolesta, vastaan, välistä, että me ehkä palataan tähän sitten myöhemmin paremmin, mutta Arnold ei ollut missään nimessä entisensä vuonna 1980 Sydneyssä voittaen 7. Mr. Olympiansa. No, miten Arnold pärjäisi nykyään? Kuten aiemmin sanoin, hauikset sekä rinta olisivat nykyäänkin piste, johon huomio kiinnittyisi yleisöllä sekä kotona että paikan päällä Instagramissa. Ja hänellä olisi persoona myöskin luoda itselleen vahva some-seuranta. Arnold oli oman aikansa stara, hänellä on se luonne, hän on hyvä heittämään juttua, hän on vetävä persoona, hänellä on älyttömän hyvä fysiikka, mutta olisiko se kilpailukykyinen nykyään? Arnoldin pituus on merkitty samaksi kuin meikäläisellä, eli 188 senttiä, ja miehen kisapaino oli enimmillään noin 107 kiloa, eli mahtuisiko hän nykypäivän Classic Physique-kilpailun mittoihin? No mahtuisi. Chris Bumstead on 185 senttiä pitkä ja hän kilpailee noin 104 ja 105 kilon välillä, joten miehet ovat suhteellisen samanpituisia ja suhteellisen samanpainoisia. Arnoldilla oli luultavasti vielä pari viikkoa kuitenkin dieettiä jäljellä, mikäli hän mielisi kilpailla nykypäivänä, joten he ovat about ehkä samoissa painoissa Chris Bumsteadin kanssa noin 104-105 luokassa. Miten Arnold pärjäisi esimerkiksi sitten Chris Bumsteadia vastaan? No, katsotaan muutama poseerausta, kuten esimerkiksi hauikset edestä. Arnold ei koskaan poseerannut hauiksia edestä silleen, kun jengi sen nykyään tekee, sillä hänellä oli hieman leveä vyötärö ja ollessaan mestari poseeraaja. Arnold tiesi, mitä kannattaa näyttää ja mitä ei kannata näyttää, ja hän teki aina pienen twistin vyötärönsä. Tämä sai myös Arnoldin reidet näyttämään hieman tasapainoisimmalta muun fysiikan kanssa. Vuonna 1974 hänellä oli kyllä massiiviset reidet, että ehkä niissä oli kehitysvaraa vielä, tai ehkä kyseessä on illuusio, mutta kyllä mä sanoisin, että 74 ne oli kyllä isommat. 75 ne oli hieman pienentyneet. Back double bicep poseerausta ei 70-luvulla tehty yhtään samalla tavalla kuin nykyään. Nykyään reidet on leveällä, pohkeet on jännitetty, takareisi 70-luvulla kukaan ei välittänyt takareidistä paskaakaan, eikä myöskään säikeisistä pakaroista. Tom Platz kertoi ollensa ehkä ensimmäinen, jonka pakarat olivat säikeillä. Hän näki ne hotellihuoneessa ennen kisoja ja jopa järkyttyi ja pyysi kaverinkin katsomaan, että mitä hittoa mulla on tapahtunut, katon miltä mun pakarat näyttää. Vaan kehonrakennuksessa sä voit pyytää kaverin katsoa sun pakaroita ja se on ihan basic shit. Tää oli kuitenkin Arnoldin kisauran jälkeen. No, Arnold poseeraa hauikset takaa eri tavalla tosiaankin, reidet yhdessä, selkä leveällä. Hänen selkänsä on hemmetin hyvin kehittynyt, totta kai kädet äärimmäisen hyvät, massiiviset pohkeet. Oliko Arnoldilla pohjeimplantit? Tämä on se huhu, vaikea sanoa. Pohjeimplantit 70-luvulla. Se on vähän hiinää. Mä en tiedä, miten se toimi 70-luvulla. Pystytkö sä fleksaamaan pohjaimplantteja, varsinkaan mitä olisi tehty 70-luvulla. Ja se jotenkin ylipäätänsä kuulostaa vähän oudolta. Rick Dreisnin sanoi, että Arnold meni Eurooppaan ja tuli takaisin pohkeiden kanssa. Ja mä en muista, kuka toinen sanoi, että hän lähti Meksikoon ja tuli takaisin pohkeiden kanssa. Että en mä tiedä, kävisi hakemassa yhden pohkeen Euroopasta ja toisen Meksikosta vai muistako miehet väärin vai onko tämä vaan legendaa. No kuitenkin, Chris Bumsteadin selkä on parempi. Chris Bumsteadin reidet on valovuosia edellä. Arnoldin kädet on aina paremmat. Selkä, no Arnoldillakin on todellakin hyvä selkä, mutta kyllä back double bicepissa kuitenkin se on Bumstead nyt ylivoimainen. Rintasivulta, kukaan ei voita Arnoldin rinnasta sivulta. Siinä ei ole kilpailua. Jos jossain ei ole kilpailua, niin Arnoldilla rinnassa sivulta. Vaikka Arnold nyt on ehkä rintaposejen maestro, niin pakko myöntää, että kyllä toi Chris Bumsteadin aika helvetin hyvältä näyttää tässä. Että on siinä niin kuin kuitenkin kondiksellakin eroa, on enemmän erottuvuutta totta kai. Ja vaikka hänen kätensä eivät ole erityisen isot, niin kyllä tässä myös kondiksella on tekemistä, ja ei Bumsteadikaan todellakaan huonolta näytä. Sitten muita poseerauksia, ojentajia ei poseerattu 70-luvulla, abs and thighs ei ollut olemassa 70-luvulla. Arnoldin taas käännetty selkä vähän alaspäin tonne, ja tässä on niin kuin myös Bumsteadista kuva, kun hän tekee sen. Molemmat näyttää helvetin hyvältä, mutta Arnold omistaa tämän posen ihan todella. Eli onhan se nyt ihan selvää, että Arnold on tässä poseerauksessa paras, kun hän olisi kehittänyt fysiikansa tätä poseerausta varten. Tässäkin hän pystyy piilottamaan hieman vyötäräänsä ja viemään huomioon käsiinsä ja selkäänsä. Ja tosiaankin 70-luvun kehonrakennusta arvosteltiin hieman eri tavalla. Huomio oli enemmänkin sellaisessa patsasmaisessa
fysiikan esittämisessä, eikä niinkään rasvaprosentissa. Totta kai se piti olla alhainen, mutta ei samalla tavalla kuin nykyään. Tässä mä pistän vielä muutama kuvaa. Klassinen käsi vyötäröllä, yksi hauis ilmassa, vakuumi, poseros, Bumstead on hemmetin kova tässä. Arnold, no tässä on hieman eri versio, mutta Arnold totta kai, ja Arnoldissakin huomaa huomattavan eron sen jälkeen, kun hän oli muuttanut Euroopasta Amerikkaan. Oliko miehen lääkitys vai treenitavat muuttunut vai ruokavalio? Siitä me puhutaan siinä jaksossa, missä me sukelletaan Arnoldin treeneihin tarkemmin. Se ei ole tämä. Surprise! Toivottavasti ei tullut valtavana pettymyksenä, mutta mä teen mitä mä huvittaa tämän ohjelman kanssa ja aina meillä löytyy kuitenkin lisää aiheita. Ja tässäkin on kuitenkin jo puhuttu aika pitkään pelkästään jo, miten Arnoldin kilpailuhistoria meni. Ja pärjäisikö hän nykyään, niin jos mä iskisin kaiken samaan jaksoon, niin puhuttaisiin sitten jostain parin tunnin jaksosta. Joten mieluummin jaetaan nämä kahteen eri. Mutta käydään siitä asiasta sen verran kuitenkin, että miten näiden miesten naturaali eli luonnollinen potentiaali, no sitä meidän on aika vaikea arvioida, sillä Chris Bumstead on omien sanojensa mukaan kilpailut jo ensimmäisissä kisoissa anabolisten avulla. Se ei ollut mikään iso sykli, mutta hän taisi ottaa ainakin anavaria ja ehkä testosteronia, tai se oli pelkästään anavaria. Mutta kuitenkin hän käytti steroideja jo ensimmäisissä kisoissaan ollessaan 18 tai 19-vuotias. Ja sitten mitä Arnold on itse sanonut muun muassa Total Recall elämän kerrassaan, hän sanoi, että hän alkoi käyttämään myös 18-19-vuotiaana Münchenissä, mutta olen myös kuullut toisenlaisen tarinan hänen ensimmäiseltä valmentajaltaan Kurt Marnulilta, joka on vielä elossa ja antoi hyvän haastattelun Golden Era Bookworm-nimiselle YouTube-kanavalle ja sanoi siinä, että hän antoi Arnoldille ensimmäisen Durabolin piikin, joku mies oli, tai ei voi sanoa itse asiassa mies, kun Arnold oli 15-vuotias. Arnoldin naturaalia potentiaalia on aika vaikea arvioida, koska hän ei luultavasti ole koskaan ollut naturaali. Eli jos Arnold on alkanut nuorena teininä nyt vähän bodailemaan ja hän on alkanut anabolisia käyttämään noin 15-vuotiaana. Ensimmäinen sykli oli 100 milligrammaa Decadurabolinia viikossa sekä 30 milligramman Dianabol-tablettia päivässä, mikä on ihan hyvä tällainen sykli 15-vuotiaalle. Ja tarkoitan tätä nyt niin, että älkää kokeilko perässä. Ja tämä sykli on hyvin samanlainen kuin mitä hän on sanonut elämän kerrassaan muun muassa, paitsi aloittamisikä vain vaihtui vähän aiempaan todellisuudessa. Ymmärrettävästä syystä hän ei Kalifornian kuvernöörinä kertonut aloittaneensa anabolisten käyttöä alaikäisenä, mutta hän kertoi aloittaneensa yhdellä piikillä kerran viikossa ja 3 tabletilla päivässä. Ja näin hän myös sanoi myöhemmin jossain höpö-höpö-jutussa Men's Health-lehdessä, mikä julkaistiin tänä vuonna. Ja kertoi valmistautuneensa olympiaan 100 milligrammalla testosteronia ja 3 dianabolilla päivässä, mikä tuskin pitää paikkansa, sillä vaikka se kuulostaa isolta aloitusannokselta 15-vuotiaalle, niin se tuskin enää riittää niin kuin reilusti yli 20-vuotiaalle Mr. Olympialle edes 107 kilossa kisapainoa. Että se Men's Healthin juttu kannattaa ottaa aika isolla annoksella suolaa. Jos Arnoldin naturaalia potentiaalia haluaa arvioida, niin hänen poikansa avioliiton ulkopuolelta Joseph Baena on myös innokas salilla kävijä ja ainakin luukista päätellen naturaali. Hauska fakta on kuitenkin, että Sergio Olivan poika, Sergio Oliva Junior, jonka isäpappa ei halunnut lähtevän kehorakennukseen, kilpailee nykypäivänä Mr. Olympiatasolla bodauksessa. Valitettavasti hän ei ole ihan perinnyt kuitenkaan täydellisesti isänsä genetiikkaa, vyötäröä muun muassa, mutta hän on perinnyt ihan hyvin. Sergio Oliva itse asiassa nosti poikansa lavalle viimeisessä Mr. Olympia-kilpailuissaan ja esitteli hänet yleisölle. Kuitenkin myöhemmin hän oli hyvin tuomitseva poikansa kehorakennushaaveita kohtaan. Mutta genetiikka on oikea juttu. Ja Arnold on kuitenkin yksi mun suosikki bodareista. Tämän jakson idea ei missään nimessä ollut heittää lokaa Arnoldin saavutusten päälle, mutta hieman ehkä tuoda perspektiiviin näitä asioita, koska me monesti helposti kuitenkin lauataan tällaisia, että jos joku tulisi, jos joku tekisi, jos joku olisi, niin se olisi niin ja näin hyvä. Ja aina totta kai vanhat parrat sanoivat, että ennen treenattiin paljon kovempaa ja ennen tehtiin sitä ja tätä ja ennen kaikki oli niin ja näin. Arnold on tosiaankin kehittänyt fysiikkansa omaan aikaansa sopivaksi. Tämä tulee aina muistaa, jos miettii, että miten hänen genetiikkansa pärjäisi nykyään
No mietitään sitä vielä hetki. Onko Arnold geneettisesti niin lahjakas, että jos hän tulisi nykypäivään, hän saisi nykypäivän ruokatietämyksen, nykypäivän treenitekniikat, nykypäivän lääkityksen ja hän pääsisi nykypäivän kehorakennuslavoille. Me vaan nostettaisiin hänet priimassaan ja tuotaisiin hänet tänne. Miten hän pärjäisi? No, Arnold pärjäisi aina totta kai. Hänen persoonansa ja hänen drivinsa on ennennäkemätöntä. Hän varmasti onnistuisi luomaan massiivisen sosiaalisen median seurannan. Arnold Schwarzenegger nykypäivän sosiaalisessa mediassa nuorena olisi stara. Mutta olisiko hänen genetiikkansa niin hyvä? Esimerkiksi leveille vyötäröille, mitä sä voit tehdä? Sä et voi tehdä leveille vyötäröille mitään. Hänen reitensä, kuten aiemmin sanoin, hänen reitensä muistuttaa pikkusen Wesley Vissersia. Wesley Vissers on huomattavan iso kehonrakentaja, mutta hänellä on vähän tommoiset niin suorat jalat, ja jos me katsotaan Arnoldin reisiä, niin ne on vähän samanlaiset suorat. Ja mä en tosiaan mielellään kritisoi näitä fysiikoita, koska se kuulostaa aina sellaiselta pilkunviilaukselta, mutta kehonrakennus on fysiikan kritisoimiseen keskittyvä laji, eli laitetaan nyt kriitikon hattu päähän tällä kertaa, jos mä pahoitan jonkun mieltä, niin se on sitten riski, jonka olen valmis ottamaan. Mutta jos me mietitään kuitenkin näitä kilpailijoita, niin Wesley Vissers esimerkiksi skabaa kuitenkin huomattavasti painavampana kuin Arnold aikanaan, on noin 188 pitkä myöskin, ja tuossa kondiksessa, niin hän on luultavasti isompi kuin Arnold back in the day. Tietysti pitää muistaa, että kun rasvaprossa on näin alhainen, niin senttimitat tulee myöskin alaspäin, eli olisiko Arnold menettänyt osan luukistaan, jos hän vetäisi sen niin kireäksi kuin nykyään. No mahdollisesti, totta kai nykytekniikoilla hän saattaisi saada hieman lisää lihasta, mutta saisiko hän sitä reisiin? No sais, mutta muotoa hän ei siltikään varmaan voisi muuttaa. Arnold nykyään olisi hyvä bodari, mä en ole ihan varma, olisiko hän Mr. Olympia. Ainakaan avoimessa. Avoimessa standardit on niin erilaiset. Ne standardit on niin erilaiset, että miten Arnold istuisi nykypäivään. Mä en usko, että hän saisi tällaista Big Ramy-tyylistä reisikehitystä, vaikka hän tekisi mitä. Ja ottiko jengi back in the day niin paljon vähemmän anabolisia, että se olisi mukavaa se ero. Että jos Arnold ottaisi saman määrän, mitä jengi nykyään, niin hän olisi 130 kiloinen ja 4% rasvoissa ja tulisi mestoille sellaisille pussihousuille, että 1900-luvun alun saksalaiset ratsupoliisitkin häpeisi omiaan. Mä en usko, se on genetiikkaa. Kädet tuskin tuossa paljon enää paranee, olkapäät varmastikin paranis, selän kehitys olisi varmastikin vielä tiukempaa, isompaa, ja trapsit muukin. Ja totta kai hän olisi vähän kireämmässä vyötärökin, ehkä tulisi pikkuisen sisään siitä ansiosta. Mutta mä en usko, että Arnold Schwarzenegger omilla geneettisillä avuillaan pärjäisi nykypäivän avoimessa ainakaan. Classic fysiikissa arvostellaan äärimmäisen tarkkaan vyötäröä ja sopusuhtaisuutta. Arnold varmasti saisi reitensä tuotua sen verran ylös, että hän pärjäisi classic fysiikissa nykyään. Hänen kätensä on niin huomiota herättävät ja hänen pohjakehityksessä kaikki on niin huomiota herättävä, että hänellä olisi kyllä varmasti mahdollisuuksia. Mä en tiedä, olisiko hän Mr. Olympia mahdollisesti, mutta esimerkiksi Wesley Vissers ei ole. Että ehkä se myöskin se, mitä haetaan, on pikkusen muuttunut. Nykyään klassifysiikissa haetaan sitä semmoista äärimmäisen tasapainosta ja kaikki puolin tasapainosta ja niin kuin tiukkaa fysiikkaa. 70-luvulla kriteerit oli huomattavan erilaiset, isoilla käsillä ja mahtavalla rinnakehityksellä ja selällä pääsi jo pitkälle. Mutta tässä oli tämmöinen niin pikainen analyysi, voisiko Arnoldin vain nostaa, tuoda nykypäivää ja hän dominoisi. Valitettavasti mä en usko, että näin kävisi. Hän oli omaan aikansa täydellinen kehonrakentaja. Ja se on se aika, mistä minä pidän. Sä voit pitää tästä nykypäivän ajasta, sä voit pitää 90-luvusta, sä voit pitää mistä vaan kehonrakennuksen aikakaudesta sä haluat, mutta ne kommentit, että Arnold nostettuna nykypäivään, hän vain dominoisi, nämä ei pidä paikassa. Arnold on numero 1, Arnoldis numero 1 omana aikanaan, ja kukaan ei ole ikinä vaikuttanut kehonrakennukseen yhtä paljon, ja tuskin koskaan tulee vaikuttamaankaan yhtä paljon kuin Arnold Schwarzenegger, mutta hän ei ole maailman geneettisesti lahjakkain kehonrakentaja. Sergio Oliva saattaa jopa olla. Miehellä oli isommat reidet mitattuna kuin vyötärö. Treenasi tunteja päivässä ja söi Twix-patukoita ja silti onnistui ylläpitämään reilusti yli 100 kilon massaa.
hieman lyhyempänä kuin Arnold, voittamaan 3 Mr. Olympia-titteliä aikana, jolloin hänen ihonvärinsä ei ainakaan ollut eduksi. Hän oli kuubalainen myös, ja mikä myöskään ei ollut tähän aikaan ehkä suosituin paikka olla kotoisin kylmän sodan aikaan. No, kuitenkin hän myöskin oli geneettinen lahjakkuus. Hän ei vaan sitten jaksanut dietata tarpeeksi tiukaksi. Hän saattaisi nykyään pärjätäkin, koska jos me katsotaan Sergio Olivan kuvaa tässä, hänen reidensä on jo tohon aikaan aivan käsittämättömät ja tosiaan isommat kuin hänen vyötärönsä. Hänen kätensä on aivan massiiviset. Hänelle ei puutu mitään. Hänellä on pohkeet, hänellä on forkut, jotka näyttää isommalta kuin meikäläisen hauikset. Jos hänet toisi nykypäivää, niin hän saattaisi jopa pärjätä. Laita tuohon alle kommentteihin, mitä sä oot mieltä, voittaisiko Arnold oikeasti, onko mä ihan väärässä? Nyt saat vapaat kädet haukkuu mua ja mun mielipiteitä, jos haluat. Mä lupaan, että mä en itke, ja jos mä itken, niin mä en laita siitä video Instagramiin. Mutta mä mielellään kuulen teidän mielipiteitä. Onko mä ihan hakosessa vai onko tämä ihan niin kuin legittää meikäläisen mielipide? Tosiaankin kun kehonrakennuksen arvosteluperiaatteet ja mitä siinä vaaditaan, ne on muuttunut niin paljon. Tämmöiset suorat nostot entisestä maailmasta nykypäivään, ne ei ihan toimi niin hyvin, koska ihmiset on aikansa kuvia. Pitää muistaa, että nykyään niin paljon useampi ihminen harrastaa bodausta ja kilpailee bodauksessa kuin ennen, niin on totta kai myöskin ymmärrettävä, että ne kisat on enemmän täynnä, mutta siellä on myöskin laajempi geneettinen skaala, koska totta kai nyt on isompi todennäköisyys, että tulee enemmän lahjakkaampia ihmisiä mukaan kuin joskus 70-luvulla, jolloin kehonrakennus oli äärimmäisen outo ja ihmeellinen niin kuin alaryhmä jostain painonnostosta, joita vähän katsottiin jo niin kuin outona. Tämä oli tässä tällä kertaa Ilmalihaa 3. jakso, ja tosiaan mä lupasin teille jonkun paljastuksen tulevasta. No, tässä se tulee. Multa on toivottu historia-aiheisia, multa on toivottu kaikenlaisia erilaisia videoita, ja näitä tämmöisiä lyhyempiä videoita on tulossa pian. Joten pysypäs hoksulla, seuraa mua somessa, jos et jo seuraa. Kukaan teistä ei toistaiseksi ainakaan seurannut mua kadulla, tai jos ootte, niin olette seurannut silleen sen verran hyvin, että ehkä teillä olisi paikka supolla. Mutta tämä oli tässä tällä kertaa, tuplahaukat, jes, oikein hyvä, ja me nähdään seuraavalla kerralla. Moi!